Morjes, hyvää iltapäivää kaikille, kiva nähdä teitä taas. Odotetaan tämä ensimmäinen osuus tässä Jasinin ja Lassin kanssa ja sitten Tim tulee sitten, kun tämä osuus on ohitse, niin Spark tulee sitten kehiin. Sama kuvio, eli kysymyksiä sieltä, odottakaa niin kauan kun saatte mikrofonin, kysymys mikrofoniin ja sitten tulee todennäköisesti vastauksiakin. Hyvä, pistetään homma liikkeelle, eka kysymys. Mistä vaan, olkaa hyvät. Käsiä sieltä. Mikael Hoikkala, Etelä-Suomen Sanomat. Jasin, onko se pelillinen rooli, mitä sulle on Huuhkajissa suunniteltu, lähtökohtaisesti täysin samanlainen kuin mitä sulla on FC Lahdessa? No varmaan nyt seuraavassa pelissä voi olla, että et laiturin varmaan niinku, roolitetaan siellä varmaan, että niinku, enemmän laiturityyppiä kuitenkin mä oon. Joo, sitä keskeltä. Antti Rämenen MTV:ltä Lassille. Puolentoista vuoden tauon jälkeen paluu maajoukkueeseen, nyt kun tulit ryhmään mukaan, niin tässä on ehtinyt paljon tapahtua välissä, niin onko aistunut mitään muutosta siinä ilmapiirissä, kun kisapaikka varmistui myöhemmin ja näin? En mä sanoisi, että aika pitkälti samat jätkät ja on sitten aika pitkä aika, kun päästiin jo kisoihin. Mun mielestä aina ollut joukkueessa tosi hyvä ilma. En mä tiedä, kaikki on ollut aina hyviä ja kaikki on edelleen hyviä, et ei siinä mitään suurempia muutoksia. Kolmas. Jussi Saarinen, Yle Urheilu. Jasinille kysymys, tai oikeastaan kaksiosainen. Miten kovat odotukset sulla nyt on tulevalle viikonlopulle? Ja sitten toinen kysymys, miten nälkäisesti sä haluaisit olla mukana Suomen lopullisessa kisajoukkueessa? Kiitos. Ei mulla mitenkään kovia odotuksia. Ootan innolla peli ja totta kai niinku, jos paikka tulee näyttää, annan parhaani ja yritän vaan näyttää mitä osaa. Hinni siitä. Eetu Ikola, Suomi Futiskomilta. Jasin, sun tavoite on varmasti pelata ulkomailla jossain vaiheessa, niin missä sä itse näkisit itsesi 5 vuoden päästä? No tällä hetkellä mä keskityn, niin pitäisi fokusoida vaan niin joka päiväisessä tekemisessä. Et mä en ole miettinyt sen kummempia niin noin pitkälle. Yritän keskittyä joka päiväiseen työhön ja katsotaan sitten, mitä tapahtuu. No, Lassi, tosin kysynyt, tuolla Montrealissa ehkä vähän suomalaisyleisöltä vähän katveessa, niin mitä sulla seuraa, kun olisi omasta mielestä mennyt? Sorry? Et mitä sulla seuraajoukkuekaan on se sun omasta mielestä mennyt? No meillähän on vasta ollut, onko 6 peliä mennyt ja eka peli mulla jäi välistä ja sitten oli vielä vähän tulemista messi vamman jälkeen, mutta nyt mä oon ollut avauksessa 3-4 peliä ja no, tulokset ei ollut mitään ihan parhaimpia, mutta omasta mielestä mä oon pelannut ihan hyvin ja ehkä se on ollut enemmän myös hakemista, pelikuntoa hakemista peleissä, mutta ihan ok, mulla on mennyt se. Oliko se olkapäivän? Joo, olkapäivän maali. Onko se nyt? Se on nyt ihan kunnossa. Olkapä on nyt kunnossa. Joo. Hyvä. Sieltä. Lassi, sä nyt jatkoit tuolla MLS vielä lainalla. Niin minkä verran sä oot käynyt keskusteluja tuon Bolonian kanssa ja miten ne näkee sun tilanteen tällä hetkellä? Ja miten, onko sun minkälaista aikataulua sen suhteen? Olisit ehkä jossain kohtaa menossa sinne. Joo, se on vielä vähän auki. Sieltä ei ole ainakaan nyt tullut mitään signaalia, että ne haluaisi mut välttämättä kesällä takaisin. Mutta se on myös mahdollisuus, että kisojen jälkeen saattaisi mennä sinne takaisin. Mut tosiaan mulle ei ole mitään varmaa tietoa, meneekö mä takaisin vai jatkaanko mä vielä loppukauden Montrealissa. Hyvä, sieltä Janne.
Janne Palmakilta. Jasin, mitä sä arvioisit omat mahdollisuudet mahtua siihen lopulliseen kisajoukkueeseen? En mä tiedä, mitä tuohon pitäisi sanoa. No, niin kuin mä sanoin, kun mä tänne tulin, että mä tuun tänne vaan hakee kokemusta ja tuun nauttimaan tästä kutsusta, että minkä sain. Mä haluan päivä joka treenissä niin näyttää, mitä mä osaan, ja katsoa sitten, mihin se riittää. Jasin, Ilir Tenelia FC Lahdessa on sanonut, että sä oot pukukopissa suhteellisen hiljainen pelaaja, mutta kahden kesken päästessä saatat jutella enemmänkin ja vähän terävämmin. Niin onko maajoukkoissa ollut samanlainen meininki ja olet sä päässyt pitämään hyviä kahdenkeskisiäkin keskusteluja Riven kanssa? Ollaan me pari kertaa juteltu. En mä ehkä sanoisi, että mä oon hiljainen, mutta kyllä mä ihan sosiaalinen oon, mutta ehkä sitten kun pääsee kunnolla juttelemaan, niin kyllä mä varmaan vähän enemmän kerron asioita. Jasin, näkisit sä Veikkausliigassa muitakin semmoisia pelaajia, jotka vois ansaita näyttöpaikan nyt Suomen maajoukkueessa kenties, ja jos on, niin onko antaa mitään nimiä? Joo, on. Liigassa on paljon hyviä pelaajia. Siellä on pelaajia, jotka jos tänne saisi kutsun, niin uskon pystyy niin näyttämään, mitä osaa. Ja niin kuin sanoin, on hyviä pelaajia. Mutta en mä tässä ala nimeä ketään kuitenkaan. Onko vielä kysymyksiä kaksikolle Kimi ylhäältä? Jasinilta kysyisin vielä tuosta roolista, että sähän olet pelannut laitahyökkääjää tietysti FC Lahdessa, mutta että sä oot wingbackia myös urassa aikana aika paljon pelannut. Jos sä katsot nyt tätä huuhkajien ryhmää rosteriin, niin mikä olisi ehkä se paikka, mikä sun mielestä sopisi sulle paremmin, ja jos wingbackiksi tulee kutsu, niin mitä sä siitä ajattelet? No totta kai mä pelaan sitä paikkaa, mitä valmentaja haluaa, mutta et se on loppujen lopuksi se ykkös juttu, että mitä paikkaa vaan Rive pistää, mutta niin kyllä mä sitä pelaan ja yritän tehdä parhaani. Pieni hetki. Lassi, minkälainen valmentaja toi Thierry Henry oli sun mielestä ja minkälaisia oppeja sä koit saavasi häneltä tai saaneen häneltä? Se oli aika tiukka. Et se sanoi aika suoraan, jos ei tykännyt, mutta toisaalta sitten se kertoi myös, että mitä sun pitäisi tehdä. Siitä mä tykkäsin, että se sanoi suoraan, jos teit väärin, ja se kertoi sitten, mitä pitää tehdä. Et varsinkin laitureille se kertoi hyviä vinkkejä. Aika paljon se näytti omiakin klippejä, että miten se teki 1v1, kun se oli aika nopea pelaaja itsekin. Miten se sen pakin saa harautettua muualle ja ottaa pitkä tatsi, mutta joo, tiukka, mutta mä kyllä tykkäsin olla tosi paljon se valmennuksessa, että harmi, että ei jatkanut enää meidän. Jasinille kysymys. Miten tämän maajoukkueen tällaiset pitkän linjan kokeneet runkojätkät on ottanut tuommoisen nuoren veikkausliigakaverin niin haltuun? Ja minkälaisia keskusteluja olet käynyt joukkueen kokeneemman kartin? Käännetään kysymys näinpä. Tosi hyvin ottanut mut vastaan, tunnen itteni tosi tervetulleeksi tänne, on tosi lämmin vastaanotto tullut, ja täällä on pelaajia, ketä entuudestaan tunne, on ollut hyvät fiilikset tulla tänne. Onko vielä kysymyksiä? Jos ei, niin vaihdetaan miehitystä tässä. Katsotaan, josko Timo olisi jo odottelemassa, en tiedä, mutta hetken päästä. Kiitos. Kiitos. Mistä mä saan istua? Saat valita.
Hyvä kapteeni Tim Sparv paikalla. Kysymyksiä Timille, olkaa hyvät. Jankka, odota. Janne Kosunen, Ilta-Sanomat, moi. Mikä se on sun polven kunto tällä hetkellä ja mikä, onko se täysin kunnossa ja mikä on odotus, että paraneeko nopeasti tai mikä? Joo, täysin kunnossa se ei ole, mutta mä oon tosi iloinen, miten tämän päivän treeni meni. Jos olen rehellinen, niin ennen leiri olin skeptinen, koska se on mennyt aika hitaasti eteenpäin. Mutta joo, tämän viikon aikana niin niitä signaaleja, mitä mä oon saanut kropalta treenin jälkeen, niin ne on positiivisia. Antti Rämänen, MTV. Mikä on oletus näistä Ruotsin ja Viro-otteluista? Uskotko pelaavasi ylipäätään näissä peleissä ja mitä keskusteluita lääkäreiden kanssa on käynyt siitä? Kuinka paljon minuutteja esimerkiksi? Joo, ajatus on, että mä pelaan jo Ruotsi vastaan. En varmaan pelaa koko ottelu, mutta ainakin puoli aika. Ja se ottelu näyttää varmasti minulle ja kaikille muille, että niin, mikä mun rooli tulee olemaan tässä kisoissa ja miltä kroppa tuntuu. Mutta kyllä nämä treenit tällä viikolla niin on mennyt koko ajan eteenpäin, että se on hyvä signaali mulle. Hyvä. Siitä ja sitten Jussi. Eetu Ikola, Suomi Futiskomilta. Sparv, miten sä näin jälkikäteen näet sun ajan tuolla AE Larissassa? Et minkälainen kokemus se oli ja minkälainen kokemus se oikeastaan oli? Joo, että viime kesänä kun mun sopimus loppui Tanskassa ja FC Midtjyllandissa, niin minulla oli sellainen fiilis, että mä halusin erilainen kokemus just mun oman kehityksen kannalta. Ja sitä mä sain, että se seura on niin se on eri maailma, että tällä hetkellä mä en halua sanoa liikaa. Mulla on sellainen idea, että kisojen jälkeen niin haluaisin just vähän aikaa ja kirjoittaa alas mun kokemuksia, mut joo, se oli erilainen kokemus ilman muuta, mut tosi tyytyväinen ja iloinen, että mä päätin lähteä just tulla vähän mukavuusalueen ulkopuolella, niin se on aina tärkeä. Mut kyllä se oli välillä aika vaativa ja nähnyt ja kuullut sellaisia asioita, mitä ei ole kuullut aiemmin. Jussi seuraava. Terve, Timi. Jussi Saarinen, Yle Urheilu. Tosiaan nuo EM-kisat, ne lähestyy nyt ihan päivä päivältä, että ne on niin todella lähellä. Miten sä aistit tällä hetkellä ton joukkueen sellaisen niin kuin fiiliksen, ilmapiirin, kun ollaan aika historiallisten niin kuin hetkiä edes? Kuvaile vähän niin kuin omiin sanoihin vähän tarkemmin. No fiilis joukkueessa on tietysti hyvä, että et ilmapiiri on loistavaa ja nyt meillä on edessä ehkä uramme kohokohta, että just nämä pelit EM-kisoissa, niin ne on loistava mahdollisuus näyttää maailmalle, että Suomessa pelataan myös hyvää jalkapalloa. Että mä oon tosi ylpeä meidän jengistä ja että ollaan tehty historiaa ja nyt meillä on uusia tavoitteita ja uusia unelmia ja toivottavasti niin pystymme yllättämään monia EM-kisoissa. Kova lohko se on, mutta fiilis on tällä hetkellä hyvä, että meillä on edessä kaksi tärkeää harjoituspeliä ja sitten lähdetään kohti Venäjää. Täältä näin kolmas. Joo, Tapio Keskitalo STT, niin vähän tuosta sun seuraajakkaan tulevaisuudessa, niin no se nyt on ihan oikein, mutta onko sulla itsellä tällä hetkellä mitään ajatuksia, mitä saattaisi tulla kesän myötä tapahtumaan? No ei tällä hetkellä, että mun fokus on ollut saada polvi kuntoon ja nyt mun
keskittyminen on just tähän maajoukkueeseen ja EM-kisoihin, että se mitä tapahtuu sen jälkeen, niin se on auki, että se voi olla mitä tahansa. Mutta mikä en usko, että tulee olemaan uusi seikkailu, että et se ei ole, mä en usko, että se on jotain, mitä tällä hetkellä mua motivoi. Totta kai oma ura lähestyy loppua, mutta haluan edelleen pelata ja etsin sellaisen seuran, joka voisi antaa mulle hyvän ympäristön, mutta myös ehkä perspektiiviä tulevaisuuteen varten, koska minulla on suuri intohimo valmentaa tulevaisuudessa. Meillä on Kim, sitten on Mats, sitten on Mikael, sitten olet siinä. Tim, sä oot tietysti unelmoinut siitä, että Suomi pääsee arvoturnaukseen ja sä oot siellä kapteenina. Ja tuossa nyt sanoitkin, että jalkapallo ei ole välttämättä enää kovin monta vuotta jäljellä. Mistä sä unelmoit nyt Suomen osalta kisoissa ja mistä sä unelmoit vielä jalkapalloilijana? Mä luulen, että meillä on yhteinen unelma päästä jatkoon lohkosta, vaikka se on tosi kunnianhimoinen tavoite. Mä pidän Belgia ennakkosuosikkina, mutta myös Tanska ja Venäjä on pelannut tosi hyvin viime aikoina. Mutta se on ehkä meidän yhteinen unelma. Et se on tosi tärkeä mulle, että ei, totta kai ollaan tyytyväinen ja iloisia, että ollaan päästy näin pitkälle, mutta meidän pitää koko ajan pystyä asettaa uusia tavoitteita. Mä luulen, että just se on tärkeää, että me olemme nälkäisiä myös jatkossakin, koska tämä ei saa jäädä tähän, että ollaan ensimmäistä kertaa kisossa, hieno juttu, mutta mitä seuraavaksi? Ja jalkapalloilijana, niin hyvä kysymys. Pelaaminen on edelleen tosi hauska, kun mä oon kunnossa. Mutta niin, ehkä se olisi sauma tulla takaisin Suomeen ja voittaa Veikkausliiga. Kuulostaako hyvältä? Joo, oikein hyvältä. Ootko jo päättänyt missä jengissä? Ei. Okay. Mutta Vepsu ei ole Veikkausliigassa. Vielä? Ei vielä. Ei. No niin, Mats, ole hyvä. Mats Anders, Ville Sporten, tjena Tim. Ja lite samma på svenska om ditt läge med knät. Hur beskriver du att känns den här veckan och dina möjligheter att spela på lördag mot Sverige? Jag tycker att de här senaste veckorna har varit väldigt frustrerande. Jag har förstås varit orolig och stressat mycket över att kroppen inte reagerar som den borde. Men det signaler som jag har fått just den här veckan, de är positiva. Jag är ju inte i närheten av att vara 100% ännu. Men så länge jag känner att knät är stabilt och håller för den påfrestning som finns i träningen så är jag ganska optimistisk. Men det är klart, före lägret började så var jag lite skeptisk, det var jag. Men jag tycker att vi har jobbat på hårt, både på plan men också som i behandlingsrummet. Så länge det känns så här så ska det inte vara något problem. Just då, Mikael. Mikael Hoikkala, Etelä Suomen Sanomat. Tässä joukkueessa on pelaajia useista eri etnisistä taustoista ja useita pelaajia, joiden kotikieli ei ole suomi, mukaan lukien siinä itse. Niin, miten kuvailisit sitä, että millainen eri kielten ja kulttuuristen tapojen sekamelska teidän puukopissa nykyään on ja onko siinä tapahtunut paljon muutosta sinä aikana, kun sä oot maajoukkoissa ollut? Ei, minun mielestäni se on aina ollut tällä tavalla, että myös just kun mä tulin ensimmäistä kertaa sisään maajoukkoeseen, niin siinä oli 80 pelaaja, joka puhuu ruotsia esimerkiksi. Tämä on sellainen kielikylpylä jollain tavalla, että minä ruotsin äidinkielenä niin saa puhua suomea. Ja kielen oppiminen on aina ollut mulle sellainen harrastus just joukkueen pelaamisen ohella, että se on just jalkapalloinen ja sai matkustaa ympäri maailmaa ja
asua eri maissa, niin se on aina kiva just oppia uusia kieliä. Mutta kyllä tämä on ollut kielikylpylä, siinä puhutaan englantia, ruotsia ja suomea, vaikka mitä, niin se on hieno asia. Hyvä, sitten oli tuolta. Tim, sä puhuit siitä sun haaveesta valmentaa myöhemmin suurella, niin oletteko sä keskustellut kenties Huuhkajien valmennustiimin kanssa semmoisesta mahdollisuudesta, että se liittyy sitten joukkueen valmennustiimiin tai taustahenkilökuntaan, jos polvi ei kestä vaikka pelaamista? En ole keskustellut sitä asiasta Riven tai muiden kanssa. Mä toivon, että mä voisin olla mukana pelaajana. Tehdään nyt kaikki sen eteen, että polvi on kunnossa ja lauantaina on sitten hyvä sauma saada vähän peliaikaa ja katsoa, että mitä polvi reagoi pelissä. Hyvä. Sitten oli Antti. Joo, Ruotsista vastustajana. Minkälaista ottelua odotat ja mitä haluat omilta nähdä siinä pelissä? Joo, meidän rakas naapuri. Me olemme pelanneet Ruotsi vastaan monta kertaa ja siinä on monta tuttuja sekä kentällä että kentän ulkopuolella. Että Janne Andersson oli valmentajani Halmstadissa ja siinä pelaa Granqvist ja siinä on Christopher Olsson ja Kajuste ja maalivahtikin ja Seb Larsson ja Lustig tunnen hyvin, että siinä on paljon tuttuja ja Ruotsi vastaan niin haluaa aina voittaa. Onko se sitten harjoituspeli tai kunnon peli, niin sillä ei ole väli. Et just urheilussa niin vihaan vähän Ruotsia. Mä en tiedä mitä siinä on, mutta joo, että mä haluan kyllä voittaa, että voi olla, että siinä tulee just sauma myös nuoremmille pelaajille näyttää osaamisestaan ja ehkä mulle saada vähän peliaikaa ja pelituntumaa. Mutta joo, viimeinen sauna tietysti pelaajilla näyttää Rivelle ja valmennusjohdolle, että ne haluaa olla mukana EM-kisoissa. Mut se on aina hauska pelata Ruotsin vastaan, koska siinä on just paljon tuttuja ja aina se halu voittaa heitä. Se on Joey. Oliko toi Kreikka niin traumaattinen kokemus, että se on niinku closed chapter? Siis ajatellaan, jos Pauk vaikka soittaisi tai Panathinaikos aikkoista tai Olympiakos ja soittaisi ja tarjoaisi sopimusta, niin mitä sä silloin suhtaudut siihen? Kreikka ei ollut traumaattinen kokemus. Se oli tämä seura, joka oli vähän traumaattinen kokemus. Et ovi on edelleen auki mennä takaisin Kreikkaan. Ja sieltä on myös tullut pari yhteydenottoja. Se ainakin kertoo minulle, että mä oon tehnyt jotain oikein. Mut joo, haluaisin kertoa lisää, mutta se jää sitten kisojen jälkeen. Mut joo, se oli täysin eri ympäristö ja toimintakulttuuri, mitä mä oon tottunut. Se on selvä. Mats. Yes, en lång klubblagssäsong går i mål på lördag också med Champions League-finalen. Hur ser du på läget? Det har varit en tajt säsong, många spelare är slitna och skadade och så. Att växa vikten av det medicinska teamet och hur väl rustat står Finland inför ett EM med de här förutsättningarna med medicinska teamet och så? Alltså vårt medicinska team är helt fantastiskt. Jag tycker det var fantastiskt för 10 år sedan, men det har blivit som ännu bättre nu. Vi har fått in Jonny, vi har fått in Kaje. Vi har otroligt många såna här olika maskiner där i rummet som jag tycker det är roligt att vi prövar på ibland. Så vårt medicinska team så har ju en nyckelroll. Och framförallt när man själv går lite sådär halvskadad och behöver all den behandling som man kan få så är det ju otroligt viktigt att vi har ett professionellt setup. Och det tycker jag vi har. Det tror jag det är många andra spelare som också har sagt tidigare att de njuter av att komma hemma för de vet att det, det,
det är som bra ordnat och man får den hjälp man behöver. Så visst, det är en lång säsong för många och jag tycker det är bra att just att Glenn får en chans att vila och så här och många andra som har haft en stor roll i sina klubblag. Så hoppas vi att vi har fräscha ben sen när det som kommer igång. Danko. Tässä on nyt 16 päivää hetkeä, jota sä oot odottanut koko elämässä, eli EM-kisa debyyttiin. Niin onko tää sun polven tilanne muuttanut tätä tilannetta? Et jännittääkö sua tällä hetkellä niin kuin tää sun polven tilanne vai onko se sitten se kisajännitys, joka siellä on kuitenkin päällimmäisenä päällä? Se on ollut aika outo tilanne minulle, koska mä en ole pystynyt nauttia tästä asiasta ja EM-kisoista, koska mun ajatukset ovat olleet koko ajan just mun polveen ja miltä se tuntuu ja meneekö se eteenpäin ja pystynkö olla edes mukana. Et se on ollut ilman muuta tosi stressaava ja koko ajan sellainen turhautunut olo, mut tänä päivänä mä oon aika iloinen, että treeni meni hyvin ja tuntuu ainakin siltä, että mä pystyn auttamaan joukkuetta myös kentällä. Et se on erittäin, erittäin hieno tunne, koska just nämä viimeiset viikot ovat olleet hankalia ja haastavia, ei pelkästään fyysisesti, vaan myös henkisesti, koska tämä on niin iso juttu meille kaikille. Ja maajoukkue on tietysti ollut iso osa identiteettini, että se harmittaisi tosi paljon, jos mä en pysty olla mukana. Ja se harmittaa myös Jassen ja Rassen ja Simonin puolesta, että ne ei ole täällä just loukkaantumisen takia, koska ne on ollut suuri osa tätä projektia ja joo, harmittaa tosi paljon, että ne ei voi olla mukana. Hyvä, sieltä. Miten Tim, sä oot Huuhkajien kapteenina suhtautunut tuohon, tai mitä mieltä sait tuosta UEFAn 10 ottelun pelikielosta tuolle Kudelalle siitä kameran kohdistuneesta rasistisesta solvauksesta? Joo, ei se yllättää mua. Sitten voi olla aina olla mieltä, että onko se tarpeeksi kova rangaistus vai ei, mut hyvä, että UEFA rankaisee häntä ja niin katsotaan eteenpäin, mut tänä päivänäkin niin luin just Marcus Rashfordin tweetit just toi pelin jälkeen ja hänkin on saanut paljon rasistisia kommentteja just hänen somekanavissa toi finaalin jälkeen, että paljon töitä on vielä edessä, että meillä on niin, että nämä ihmiset ei saa sanoja ja tehdä mitä tahansa ilman seurauksia. Janne. Kuinka paljon sun rooli mahdollisesti joukkueen kapteenina on muuttunut tämän kisahomman myötä tai muuttuu vai muuttuuko lainkaan? Tarkoitan lähinnä, että tähän mennessä niin onko sua konsultoitu, onko sun kanssa keskusteltu joukkueen hotellista, päiväohjelmista, vapaa-ajan vietosta tai tällaista ja mitä mahdollista muutosta sun rooliin tulee kisojen aikana, jos oletetaan, että sä oot ihan normaalis pelikunnassa? Joo, että se ei ole muuttunut ollenkaan, että meillä on aina hyvä dialogi just Riven ja muiden valmentajien kanssa ja se on just tää moderni tapa valmentaa joukkuetta, että Rive on hyvä siinä, että se kysyy meidän mielipiteitä ja onko se sitten just taktiikasta tai kentän ulkopuolisia juttuja niin ja se tuntuu hyvältä, että hän tekee tietysti aina hän tekee aina päätöksiä, mut hyvä, että minä ja muut pelaajat ovat mukana siinä keskustelussa, että tämä on tietysti sen verran iso juttu, että se on tärkeää, että kaikki asiat on hyvin järjestetty ja mä luulen, että tähän asti niin on
on ainakin ollut hyvin järjestetty. Nyt ei ole yhtään kysymystä enää varastossa ainakaan merkattuna, että tuleeko vielä jollekin jotain mieleen. Että olkaa hyvät. Mats, ole hyvä. Se on hinni jokin lähellä, että pääsit nopeasti. När danska förbundskaptenen tog ut sin trupp här tidigare i veckan så pratade han om att UEFA borde ha koordinerat vaccinering av spelarna och ledarna och så inför EM. Vad tycker du i den frågan? Borde UEFA ha gjort så? Till exempel IOK har ju tänkt så inför OS i Tokyo. Ja, klurig fråga, Mats. Klurig fråga. Jag vet inte riktigt att... Jag tycker det är viktigt att de som är i riskgrupperna får vaccinet först. Sedan så skulle det kännas... Det skulle göra jäkligt ont om en spelare får corona under lägret och inte kan vara en del av matcherna. Det skulle vara säkert en jättetraumatisk upplevelse för den spelaren. Men jag vet inte, de har säkert haft fullt upp med annat och så här, och IOK så hade ju den åsikten att alla idrottare ska vaccineras, och det tycker jag också är fine. Men jag vet inte om jag har en åsikt i den frågan egentligen, om jag står på ena sidan eller den andra. Men ja, det har helt säkert varit en stressig tid också för de som jobbar på UEFA med allt möjligt runt omkring. Hyvä. Jussi. Timille vähän sellainen historiakysymys. Jos muistelet sun, kun olit nuorena jantterina, kattelit jalkapalloarvoturnauksia, tässä tapauksessa EM-kisoja, niin muistuuko lapsuudesta, nuoruudesta joku tämmöinen yksittäinen EM-kisamatsi, joka on jäänyt ihan erityisesti sillai kivalla tavalla mieleen? Tämä ei ole EM-kisa, tämä on MM-kisat. Ja valitettavasti se on Ruotsi. Se oli Ruotsi 94, oliko se Jenkeissä, joo, kun ne voitti pronssi. Et mulla oli sellainen video kotona, missä mä katsoin niiden ottelut. Ja katsoin se muutama kerta. Ja se teki ainakin minun ison vaikutuksen, että pieni Ruotsi, pieni maa pystyy pelata niin hyvin. Että se on ollut hauska, just kun Martin Dahlin oli mukana silloin, ja hän on nyt tänään mun agenttikin, että ollaan puhuttu just paljon siitä kisoista, mutta joo. Kumpi sua sävätti niissä kisoissa enemmän, Thomas Brolin vai Kenneth Anderson? Se oli Kenneth Anderson, just tämä maalituuletus, se oli niin huono, mutta silti niin hyvä. Mut joo, että siellä oli kyllä paljon hyviä pelaajia, että Henkka Larssonkin oli mukana muistaakseni, nuori kundi. Ja joo, että kyllä se antaa meillekin inspiraatiota, jos ajatellaan EM-kisat, että mitä nämä muut Pohjoismaat ovat tehneet EM-kisoissa ja MM-kisoissa. Että Islanti muun muassa, että se on aivan uskomatonta, mitä ne on tehnyt viime vuosina. Onko vielä? Joo, Mats, ole hyvä. Under EM-kval gav du löfte om att springa naken på ett torg om Finland går till EM. Har du något löfte att bjuda på nu om Finland går vidare från gruppen? Det är väl nu man ska vara tyst. Visst, ja, nej. Jag har inget löfte, men Tippis har lovat att han springer naken om vi går vidare från gruppen. Tack. Mä en vahvista tätä. No, katsotaan sitten. Eikä me nyt tähän lopeteta. Tai onko niin tyhmä kysymys, että... Kysykää nyt joku vielä. Näköjään me sitten lopetettiin. Mm. Hyvä, kiitoksia. Me lähdemme huomenna Ruotsiin, ja eli tässä tulee pieni väli tähän kalastajatorppa
infoihin, mutta jatketaan sitten ensi viikolla ja vähän etäyhteyksien kautta sitten Ruotsista ja niin edespäin, mutta siitä tulee, ohjelmathan on vissiinkin tullut, mutta laitetaan sinne pikkasen nimiä ja muita sitten ensi viikolle ja tietysti siinä on mukaan lukien ohjelmassa on se ensimmäisen päivän joukkueen julkistuskin sitten, mistä tulee vielä varmasti tarkemmat ohjeet ja koordinaatit. Hyvä, palaamme. Kiitos. Kiitos.